Eli vapauden huuma. Mieli taukana tuosta. Ei, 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 ei
jonka nautimme. Joka päivä sen rakkautemme. Muita sota kukin tuossa annetusta, jonka nautimme. Joka päivä sen rakkautemme. Muita sota kukin tuossa annetusta, jonka nautimme. Joka päivä sen rakkautemme. Muita sota kukin tuossa annetusta, jonka nautimme. Seuraavaksi palaamme hieman taaksepäin 70-luvun New York loppuaikoihin. Eli aloitamme tämän tuttuun punk-kaavaan. Eli minä basisti möläytän ilman pari lukua. Oletteko te valmiita? Kaikkien naisten suosikkikappale johtuu ehkä siitä, että se on semmosen rockin naisvihan käsittämätön huipentuma. Eli tunnettu kappale kaikille Viina ja vittua.
ja toisaalta taas ne hempeät aspektit. Setti ainoa coveri, tuskin kukaan tuntee bändiä, mitä Sidiet hermottomat. Oli joskus 80-luvun alussa hyvinkin ehkä kenties suosittu bändi, tuskin oli. Joka tapauksessa, nyt tulee Minea. Yeah.
kevätä on. Kaikkia tuotin joka kertaa tapahtuu. Onko tuo tuuletaan, jota tuulla vetävän. Yhden kuulta tuotaan. Alku Pekka, jotain juttua. En kerro. Kerro nyt. En kerro. Kysy Esalta, se tietää enemmän. Esa tietää enemmän. Esa tietää juttu. Esa, hei. Esa on kuullut viimeisimmät. Esa, hei, kerro nyt joku juttu keikalla. Tähän nyt alkoi kaikki siitä, kun me nähtiin liikuntaleille. Ei oo. Joo, pitäisikö... Onko nää muuten kuvat tänään? Joo. Muutaanko toi vehe, jos mä otan tiukkaa pois? Mä otan tämän videokameran käyttöön, nyt mä ihan seikaa. Kiitos. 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 Kiitos.